Vai te ootte täällä taas, moro. Siis tämän päivän mun aihe, mikä mulle tuli muita vlogailta mieleen, ja ajattelin itsekin tehdä tämmösen. Aika rentouttava tämmönen. Mitkä asiat vituttavat? Aloitetaan ykkösestä. Minua vituttaa se, kun jotain vuosia sitten oli niinku just mopoauto ja mopokortti samassa. Siis miksi vitussa ei ole enää, vaan sun täytyy maksaa siitä niinku kummistakin korteista. Siis ois se nyt kiva, jos ois ne yhteiset, ne kortit, että sä voisit ajaa kumpaakin. Siis, joo. Se oli ensimmäinen aihe, aika pieni, mutta ihan hyödyllinen toisaalta joo. Toinen aihe on minkä mä haluaisin vähän kertoa tästä aika. Mä menin kauppaan. Mä näin siellä yhden tyypin. Mä istuin siellä johonkin penkille hetkeksi. Mä näin siellä yhden tyypin, ketä oli menossa pelaa raha-automaattipelejä. Se pelasi siinä niin hetken. Se oli joku 16-15 olisiko ollut. Ja sitten mä pysähdyin katsoa sitä hetkeä, että voittaako toi tyyppi vai häviiks toi. No sit joku hitsin myyjä tuli siihen valittaa, että joo, no ok, 18, että lähes pois siitä, niin nää ei oo sul sopivia pelejä. No, sit se lähti siitä, niin ja sille jäi 2 euroa siinä koneeseen, mä katsoin se. Niin, tämä mua vituttaa, koska alaikäiset ei saa pelata RAYn raha-automaattipelejä, koska mä en tajua mitä pahaa niissä on, ne pitäisi olla hyvän tahdon vittu pelejä. Mutta mitä hyvää niissä on, että kukaan ei saa pelata niitä muut koko 18-vuotiaat. Siis lol, sanon mä. Ja sit siirrytään 3. Tää on aika jännä asia, mikä mua on pistänyt päähän aika monta kertaa ja ärsyttänytkin välillä kyllä. Siis se, kun mä näen kaikista Instagramissa, Facebookissa ja kaikissa kuvissa just tai #summer, #shelfia, #water, sea, mitä siinä nyt onkaan. Tää aihe on huomion hakijat siis. Kuka jaksaa hakea huomiota jollain niinku kuvilla, että jes, mulla on 200 likeä tässä. Siis voi hemmetti. Siis mä ainakin mieluummin postaisin jonkun hyödyllisen kuva kuin jotain, että sä oot jossain merenrannalla tällä ja näin. Jes, missä kamera? Ei hemmetti. Mut ei tästä enempää, siirrytään 4. Siis mä oon monta kertaa kävellyt kaupungin ihan rauhallisesti vaan. Sitten sieltä on tullut jotain tyyppejä vaan vastaan. Ne on joko töninyt tällä ja näin esittänyt kovaa töninyt tuolla olkapää tai jotain vastaavaa. Tai sitten ne on vaan vittuillut ohikulkija sillä niin, että hei vittu homo! Sitten katsoo tällä. Tai vittuillut ihan muuta vaan, että hyi vittu mikä housut tai jotain paskaa, että hyi mikä homotyyppi tuolla kulkee. Tai hyi, mikä jätkä. Kuitenkin vittuilevat ihmiset on perseestä. Siis, mä en tajua mitä hyötyä siinä on, että te kävelette kaupungilla ja vittuilette toisilla. Voisitte vittuilla vaan itsellenne siellä peilikuva ääressä, saatana. Helvetti. Siis, juu. 5. aihe, mutta ei vähäisin. Tää on viimeinen aihe. Joo. Odotetaan oikein hetki, kun tää on viimeinen aihe. Ja sitten 5. Tämä asia on vituttanut mua mun koko elämäni ajan suurin piirtein. Mä oon aina pysähtynyt katsomaan, että mitä noi oikein tekee. Ne on kerjääjät. Siis, kuka jaksaa katsoa jotain, kenellä on kahvimuki kädessä, missä lukee I love, mikä se nyt oli, en mä muista, kerjääminen. Ja sitten ne ihmiset tiputtelee niihin rahoihin, jos ne jaksaa. Siis, mä sanoisin yhden vinkin niille slummeille, ketä tulee sieltä Saudi-Arabiasta tai jostain, että hankkis työpaikan. Siis ei siinä paljon menisi, jos hakisitte jotain työpaikkaa. Kyllä te ehkä jonkun saisitte, jos te ei ole koulutettu johonkin, tai ei niitä kyllä oo, mutta kyllä ne jostain saisi työpaikan. Siis vituttaa tommonen yleensäkin, ei saatana. Ja tässä oli tämän päivän video. Dropatkaa like alaspäin ja
Supatkaa. Se on Ankka Poju ja Sommor.